Miepä näytän pikaseen näitä kenttiä. Ja ensin mä kyllä sanon ihan suoraan sen, että kenttädesignista on plussaa. Suuret plussat koko GFF-tiimiltä noista kenttädesignista. Se on nätti. Se on nätti, kun karamellin noi kentät. Siellä on detailia ja niin päin pois. Et se ei pelkästään ollut siellä, kun huomasin siellä tuolla treenikentässä, että onpas täällä detailia. Mutta se on ihan siististi tehdyt kentät. Kenttiä on noin 8. Deadlocki on miusta yksi näteimmistä. Voisin näyttää sen. Pure Deathmatch on siellä. Aivan. Vielä noin pelimuodot, mutta pelimuotoja on joku 8. Ja huomatkaa, että ne on samoissa kentissä, niin taas mua hajotti se tuossa Global Offensivessa Counter-Strikeissa, että kun ne olisi voinut tehdä niihin samoihin kenttiin uusia pelimuotoja, että vaikka vallatkaa piste, pitäkää pisteitä kiinni ja niin päin pois, niin se olisi ollut hirmuisen helppoa heille tehdä, mutta ne päätti olla tekemättä ja se ärsytti kyllä siinä kanssa. Pelimoodit. Deathmatch tietysti. Team Deathmatch tietysti. Tietysti. No näitä ei ole edes Counter-Strikeissa, mutta jospa minä sivuutan sen Counter-Strikein paskana pelinä, ainakin meidän mielestä. Ja muistakaa, nämä aina mielipiteitä. Saatte pitää sitä vuoden lupaavimpana pelinä. Meillä se on vuoden paskin pelilistalla kyllä aika korkealla. Mutta Team Deathmatch aivan joo. Sitten on Domination, jossa vallataan pisteitä. Ja kuka pitää pisimpään ja eniten niitä pisteitä voittaa. Sitten on King of the Hill, joka on muistaakseni semmoinen pelimuoto, että johonkin päin kenttää randomilla ilmestyy piste, jota mennään valtaamaan. Ja kumpikin tiimi kilpailee siitä, että kumpi sitä saa piettyä sen aikaa, että sen status tulee vallatuksi. Ja sen jälkeen se taas tulee toiseen paikkaan randomisti. Ja se oli muistaakseni, olisiko 5 poikki se peli. Niin se oli King of the Hill. Capture the Flag tietysti. Peruspelimuoto. Eli varastetaan lippua toiselta ja yritetään viedä se omaan beissiin. Very simple. Net War on pelimoodi, jossa on vähän niinku Dominationin ja Capture the Flagin risteytystä. Eli no, pelatkaa sitä ja kokeilkaa. Eli siinä voi vallata semmoiseen dominoituun paikkaan sen lipun, joka on randomisti pistetty sinne kenttään. Ja siinä muistaakseni voi juosta lipun kanssa. Toisin kuin Capture the Flagissa ei voi juosta lipun kanssa. Eli siinä just korostetaan sitä, että pitäisi muiden tiimikavereiden suojata sitä lipunviejä. Sitten on vielä yksi pelimuoto, Kill Confirmed, joka on hauska pelimuoto, että siinä ei lasketa tappoja niin kuin Team Deathmatchissä, vaan siinä lasketaan niin kuin semmoisia kill-tokeneita. Eli kun tapat tyypin, niin sille tulee semmoinen symboli sen yläpuolelle, ja kun sä kävelet sen yli, niin se kerätään. Eli sinun pitää käydä niin sanotusti varmistaa se tappo. Ja niitä lasketaan, ja niitä keräämällä tiimi voittaa. Joka on tietysti hauska, eli se ei auta se, että jos te olette jossakin kämpimässä ja ammutte vaikka jonnekin kuoppaan porukkaa, vaan teidän pitää mennä niin kuin mennä sinne ruumiitten luokse, joka on minusta tosi mukavaa niin kuin pelimuoto idealtaankin. Niin ja sitten on vielä Siege, jossa edetään isolla tankilla, semmoinen Scorpion tankki, tai mikä tankki, semmoinen kävelevä rapu, ja joka yritetään viedä tiettyyn paikkaan, ja toinen tiimi yrittää estää. Ja jokaisessa näissä aina swapataan tiimit, että vaikka nämä kentät ei ole symmetrisiä, minä tykkään siitä, että ne ei ole symmetrisiä, nämä kentät, että vaan swapataan tiimit vuoron jälkeen, että jos toisella meni paremmin äsken, niin swapataan tiimit ja taas jatkuu. Eli oikein kivasti tehty. Kenttiä on jotain 10. Heavy Metal, Pile Driver, Deadlock, Vortex, Vertigo, Containment, Hello Deck, Offshore, Seaport, Nuken ja Evakki. Lemppareita ehdottomasti Deadlock ja Vertigo. Deadlock on detailien kanssa kaikkein nätein. Muistelen se, että se on Deadlock. Semmonen aasialainen kaupunkityylinen
mesta. Ja Vertigo on helkutin ison pilven piirtämä. Mä itse asiassa näytän tässä ihan lyhyen klipin Vertigosta. Eli kattokaa nyt, miten nätti tää on. Tää on ihan sikasiisti. Ja itse asiassa tätä maisemaa, kun mä kahteli, kun oli pelannut vielä muutamat pelit, että mä huomasin, että tää on siis oikein kiva peli ja toimii ja muuta, niin kun mä kahtelin tätä maisemaa, niin kyllä se tämän jälkeen, kun mä menin nauhoittamaan CSGOn videolta, niin kyllä se huokailutti vielä enemmän, että sen takia mä kuittasin sielläkin, että ilmaiset pelitkin on parempia, että niin, todella nätti. Mutta mennähän kahtomaan tota deadlockia, refreshataan, todella nopea refreshi servereissä, hirmuisesti servereitä, dönks, tulee kivasti. Antaa vaan pieniä pingejä, täysin oikein oppisesti, niin kuin se pitää, eikä päivitä koko maapallon kaikkia mahdollisia servereitä niin kuin ikinä. Eli, jes, muy bueno. Ei mennä Vertigoon, vaan mennään tonne. Tuo deadlock on kohta lopussa. Ja tää on hyvä, kun se näyttää pelitilanteen tässä serverilistassa. Minkä takia tää ei ole standardina kaikissa FPS-peleissä? Nää on intermission, eli ne on tauolla, eli ne saattaa lähteä sieltä toiseen kenttään, tai ne saattaa pelata uudelleen sen kentän, mutta mä tiedän, että ne on nyt tauolla siinä, ja se on hyvä. Katsotaan, jos se päivittyy se tilaa. Offshore. Mennään tuonne deadlockiin. Täytyy sanoa, että montako 1, 2, 3, 4, 5, mä oon pelissä, 5 sekuntia. Tää on DirectX 11 peli, tää on todella nätti ja tää lataus on ihan käsittämättömän nopea ainakin tällä 720p-resolla. Tää on kill-confirme, tuolla näkyy se tommonen punainen taki, vaikee puhua, kun yrittää pelata. Itse asiassa on ihan käsittämättömän vaikeeta, kokeilkaa huviksen. Nuo siniset symbolit, mitä mä näen tuolla eessäkin, on semmosia tyyppejä, jotka mä voisin revaivata. Ja edelleen. Ahtokaa nyt tätä kenttää. Ihan sikaa siistiä. Ihan kuoleman uhalla. Kaiken maailman aasialaisia kissoja seinillä ja muuta siistiä. Boom. Niin, toi on vähän koominen. No se on siisti toi hidastus, sanotaan näin. Mutta vähän koominen, kun se on aina sillä kohdalla pysähtyy, kun on niin kuin lentää selällään. Oh, tää on yksi aukeamista paikoista koko kentässä. Ei kovin hauska. Joo. Hyvä pelattavuus, erittäin hyvä niin kuin tatsi. Oho. Tuo kuulosti ihan hartsuitilla, en tykkää. Äänet toimii. Wow! Hartsut. Mie kuulin oikein, mutta tässä tosissaan, jos joku rivaivaa siut, niin tähän tulee valinta, että voi rivaivata itsensä sillä injektorilla. Piikkunista en ole varma vielä, ei ole niin paljon kokemusta, mutta Spacella mä valitsen respawn, koska kukaan ei ole tullut antamaan mulle revive-injektori. Oho! Vähän ylivoimainen oli. Ja tässä voi tehdä niitä taunttia. Sormenheilutus on kaikilla aina, jos painatte teetä, niin sitä on tuolla. Muistaakseni siitä saa vielä bonusta, tai niin Joni ainakin sanoi tuossa, kun pelattiin, että kun tapat jonkun ja teet ton taunti, niin siitä saa ekstra pisteitä, joka on ihan mahdottoman siistiä. Eli noita combat pointsia. Nuo combat pointsit eivät keränny. Eli ne nollautuu nyt seuraavalla kerralla, kun menen tuonne seuraavaan. Ja nyt on intermission tässä pelissä, eli tauon paikka. Tää on kans ihan kiva, että jos saatte jotain postia, vaikka level upin tai jotain, niin voitte mennä tsekkailemaan niitä ja niin päin pois. Eli ihan ok. Tässähän vois, muistakaa, että mitä nää vaihtoehdot tämmöisessä taukohetkessä olisi se, että kaikki äänestää seuraavaa kenttää tai äänestetään jotain typertä, äänestellään jotain. Tää on hyvä. Ei äänestelyä. Intermission, tauko päälle. Kokeen nopeasti kusella, hakee nopeasti vettä. Kohta alkaa toinen kenttä. Sillä sipuli, ei mitään.
mitään hämyisiä juttuja tähän väliin. Jos ei kenttä miellytä, tosi nopein lähteä hakemaan. Eli mä ainakin tykkään tosta systeemistä. Please wait. Ja nää transitiot ei oo hirveen pitkiä tosiaan. Bombs. Se oli siinä. Tää ei oo ihan lempparikentti. Tässähän tietysti on samat ongelmat kuin aina. Capture the flagia näköjään pelimuoto. Tässä on tietysti aina se, että jos tiimi on paska, niin tiimi on paska ja eihän siinä. Sitten tulee vaan turpaa ja harmittaa, mutta pidetään se oletuksena. Oletusarvoisena ominaisuutena kaikissa FPSissä, eli sitä on ihan turha itkeä. Se on ihan TF2 ja joka paikassa. Joskus se kuulostaa tietysti selitykseltä. 500 CPtä alussa, mitä hemmettä, miten mulla on niin paljon? Tykkäättekö, jos vien teidän lipun? Kai työ arvostettu minua. Niin, mä näyn sitten kartalla läpi kaiken. Ai, mäpäs näytän sen V:n tässä. Siellä on oma tyyppi tulee suojaamaan. Tässä on hissi jossakin. Oli siinä hissi. Okei, siis tuolla HRV:llä, eli tuolla näkymäjutulla ei näe mitään. Enkä mä enää muista, missä viholliset on tässä taistelun tiimityksessä. Ja mä taas palaan siihen, että onko sitä aina hyötyä, että näkee viholliset. Ei aina. Ei läheskään aina. Ja nyt pitäis kyllä valmistautua ottamaan vihollisia vastaan. Niitä on hirveä leijässä. Jes. Nyt jos nää ei tapata minuun, nää omaatti mä kyllä selviän. Yeah! Captured flag. Joillakin servereillä voi kävellä tyyppien läpi, joillakin ei. Eli ihan normaalia siinäkin mielessä. Missä näytän tuon? Perhana ku on sakke. Lopettakaahan jo. No. Oliko se jostakin C-stäkö tää oli? No, olepa hyvä. Eli heitetään vaan tommonen revival-injektori. Ja ne voi sitten injektoi itsensä healthy. Se on ihan kätevä itse asiassa. Joku tais mennä sinne alas, kun rupes. Joo, parikin tyyppi. Mennään supportana. Unstoppable! Tähän, ei näy... Onks me joutunut niitä äsken... huonojen puolelle varmaankin, koska eihän näe kukaan tai jumistää mitään. Yrittäkää nyt hyvänä aika tappaa minua, kun mä huuhailen täällä pistolin kanssa. Uhuu. Täällä ollaan mun lonkalta pistolilla. No, sama se käy sitten panoksia täältä. Missä sun debotti? Tossa. Niinku huomaatte, että siinähän katsotte tuolla visionilla koko ajan tuommoisessa taistelun tiimelyksessä. Eihän sitä tuu mitään. Heltit täältä ja hammut täältä. Aivan, siis mä en oo huomannut aikaisemmin, että siis tuossa vasemmassa alalaajassa niin mulle listataan Hythred-arvoa koko ajan. Eli jos joku tappaa miut, niin se saa noin pojot. Kukaan nyt ees kohti, no niin. Tuo on ehkä yksi vaarallisimmista paikoista tullut tuommoista portaista, mistä porukka voi ampua suojassa. No. Tietysti. Jos ei osu, niin se... Silloinhan... Mutta edelleenkin siis... Kenttädesigni on siistiä. Todella tämmönen futuristinen, niinku se itse asiassa lupaakin tää peli, että se on futuristinen. Ei kannattaisi ampua ihan nännipohjassa, että olisi panoksia vähän lippasen. Tuommoissa tilanteissa.
mut joo. Elikkä tässä on esimerkiksi lipuröistä. Tää on vaan kivaa. Et... En mä tiedä, jotenkin siis kaikin puolin pikkasen, semmonen ihan pienen askeleen verran, niin hauskemmalta vaikuttaa tää, kun tuo... Mikä tämä nyt tuli? Ghost Recon Online. Et... Älkää luovuttako! Oli, mitä 50 mä sain siitä? Oli tosi hyvät combat pointsut tosissaan saa. Mä myös näyttäisin tuon... Itse asiassa mä voisin mennä tuonne portaisiin riuhumaan, kun se on tuttu paikka, niin tota... Kuntopisteis juostosta. Aa, pääsinkö mä tältä... Mä pääsin tuolta altakin noitte selusta. Se on liian tylsää mennä selusta. Mä näytän sitä eestä. Reilun pelin vuoksi. Onkos ne hengissä? Siellä on muutama tyyppi hengissä. Tää hartsuikin tosta ja missä se on sen verran ulkoilma. Saanko mä tohon? Joo. Jes. Moi! Käsittääkseni tuohon sisään pääsee myös ulkopuoliset, mutta tota se kestää huomattavasti pitempään toin E-napin painaminen, että se, eli sitä ei voi käytännössä varastaa. Käytännössä. Joka on tietysti hyvä. Aika mulle on vielä käynyt semmoista, ja E-stä pystyy hyppäämään pois, että no problem. Moi. Moi! Kannattaa olla noin edes. Taka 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 dao dao dao. Overkill. Railgunia niska. Tähän menee ihan suht hyvin. Tai sitten nää on vähän pölvästi. En kyllä sanoisin, että vähän kumpaakin. Oo. Vähän kumpaakin. Mut ei tää kestäis ku tyyli yhden hitin ja voitte kuvitella miten helppoa se olisi tuolta ampuu. Jos nää niinku tajuais ampuu. Ei tää osuma tarkoittaa ihan hyvää. Tai sit se ei vaan mee tuosta läpi. Mitäli. Kannattaa ensin ampua muutaman kerran ja sit juosta vielä sieltä samasta suunnasta. Siitä saattoi jo lähteä pää irti. Tutko täältä? No mihin se juostui? Tässä on myös boosti tässä hardsuitissa, shiftia voi painaa, mutta se, siitä palautuminen on aika hidasta. Liekin heittimiä on jo vaikka mitä. Ush. Siinä kestää aika pitkään, ennen kuin voi taas liikuttaa tuota. Tuota tuolta. Moi. Ilmeisesti joku spavni suojan, kun se randomisti spavnas tuohon naamaiten. Moi. Sori, vähän tuntuu kyllä pahalta. Siinä oli sen verran reikä. Wihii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 i
Unlucky. Joku on kuollutkin tonne. Ei, älkää ikinä siis olko niin nuupeita, että hardshootin kanssa otatte nokatusten niinku silleen, että ammutte vaan kiväärille. Mä oon menettänyt niinku murto-osan vaan minun armorista. Ja tää tosissaan olisi vaan muutama sata tuhlaatte tota sinkoon, niin tää on tiputettu. Mut, no.
minun onneksi ja heidän harmikseen, niin ne ei taida tajuta sitä. Oi, joku rupes ampuu singolla. Jännä. Rupes heti tippumaan nimittäin. Warning, warning. Kohta tipuun todennäköisesti. Ei se haittu. Aa, yeah. No, eiks mä sitten voi tuota tehdä vai? Mä pitäis mun sen valita niinku näin ja sit painaa näin. Tumps up. Mutta siis sellainen se. Ghost Recon Online verrattuna parempi. En osas ihan fiilispohjalta sanon näin. No ensinnäkin siinä, että tää on ollut puoli vuotta julkaistu, kun taas ne on yrittänyt puoli vuotta vielä saada sitä pihalle. Joka ei ole hyvä peruste. Lisäksi tuo ostelusysteemi on paljon fiksumpi tässä. Tässä pelissä, että ei tarvi niinku hirveästi grindata, että saat sitä asetta kokeilua. Eli siitäkin kyllä peukut ylös. Ehdottomasti. Joo, eipä siinä. Myöhemmin on tulossa meiltä vielä multiplayeri tässä, kun ollaan Sami, Joni ja Antinkin kanssa pelattu, niin eipä tässä mulla muuta. Ihmeessä kokeilkaa. Ilmasta kokeilla, ette menetä mitään. Ja tosissaan, jos meinaa tökkiä, niin muuttakaa teksturiditaaleja pienemmäksi ja niin päin pois. Ja mielellään otan niinku kokemuksia, jos teillä on kökkökone ja silleen, niin kiinnostaa, että toimiiko tää ollenkaan ja niin päin pois. Jes, mutta ensi kertaa. Moro!